tämän värin? Niin, se on violetti väri. Se on aivan erityinen väri. Kauan sitten sitä saivat käyttää vain kuninkaat. Kirkossa violetti väri muistuttaa meitä valmistautumisesta. Siitä, että jotain suurta on tulossa. Nyt me lähdemme matkalle. Alussa kaikki muuttuu. Violetti väri, joka kertoo meille kuninkaan tulosta, odottaa vielä. Kaikki on muuttunut. On ensimmäisen adventtisunnuntain aika. Ensimmäisenä adventtisunnuntaina me kohtaamme profeetat. Tämä tässä on profeetan käsi. Se näyttää meille tietä kohti Betlehemin kaupunkia. Profeetat ovat ihmisiä, jotka ovat niin lähellä Jumalaa, ja Jumala on niin lähellä heitä, että he tietävät, mitä heidän tulee tehdä ja sanoa. Kauan sitten profeetat tiesivät, että kerran syntyisi kuningas. Kuningas on tulossa. He tiesivät, missä kuningas syntyisi, mutta he eivät tienneet, milloin se tapahtuisi. Ensimmäisenä adventtisunnuntaina me sytytämme kynttilän profeetoille.